No niin, tervetuloa Jatmundorin 5. korttiavausvideoon. 5. Ja. No, tänään meillä on OBC:tä ihan uusinta uutta ja eikä se voi lähdetä nätisti tuosta aukaisemaan, niin hyvä tulla. No niin. Kahtellaanpa mitä täältä löytyisi. Tää taisi olla 18 pakkaa ja... Aha, tuo tipahti välistä. Pitäisikö me laittaa kuitenkin 18 pakkaa ja 10 korttia per pakka, ei 3. Niinhän se taas on. Näinhän se on. Kyllä. Pistetäänkö se tuonne? Pistetään se vaikka tuohon. No niin. Mikähän me tästä nyt lähdemme? Näitä onko? 1/1. No ois tietenkin. Annetaan se semmonen osa. Jahas, mitäs täältä löytyy? No ihan kivan näköinen. Canucksin Derek Forbort. Panthersin Gustav Forsling. Sitten Marque Rookie, Matthew Wood ja Nashville. Sitten on tämmönen Bluesin Jordan Grow. Mikähän kortti tämä niinku on olevina? Se retroja. Mä vähän mietin, että onko tää niinku retro. Sitten on, tää on ehkä Purple. Juu. Purple 24/49. Devilsin Nico Hischier. Eihän tämä nyt ihan huonommasta päästä nyt ollut. Ei numeroitu kuitenkin. Maple Leafsin Morgan Reilly. Sharksin Jack Thompson. Coloradon Ross Colton. Winnipegin Vladislav Namestnikov ja Coloradon Miles Wood. Nämä muut vissi oli ihan tuommoista peissiä nyt sitten kuitenkin. Sinne kun lähdetään jatkamaan. Aiku aukeaa näkyy. Sitten tämä on oikeasti niin kuin tosi miellyttävä auko. Mä pyöräytän tuolta niin parhaat viimeiseksi. Capitalsin Nick Dowd. Capitalsin Pierre-Luc Dubois. Nashvillen Ryan O'Reilly. Sharksin Timothy Liljegren. Kingsin Quinton Byfield. Senatoreiden Tim Stützle. Devilsin Jonas Siegenthaler. Sitten Marque Rookie. Red Wingsin Emmett Finney. En tiedä. Olisiko tämä nyt sitten tosiaan retro? Flyersin Sean Couturier. Katopako kimmeltelee. Jaha. Rainbow Foil 244/350 tehty. Ivan Demidov. Canadiens. Marque Rookie. No, Demidov oletettavasti. Rainbow Foil. Pyöräytetäänpä taas vähän se. No niin. Rangersin Johnny Brodzinski. Hurricanesin Sean Walker. Red Wingsin Dylan Larkin. Panthersin Aaron Ekblad. Krakenin Jaden Schwartz. Hurricanesin Jalen Chatfield. Red Wingsin J.T. Compher. Marque Rookie ja Alexander Nikishin Hurricanes. Nikishin, joo. Utah Mammotin Dylan Genter. Jaha. Sitten on tämmönen joku punainen. Aha. Tämä oli sitten tämmönen. Se on Blänkki. Aha. Senaattoreiden Linus Ullmark. Tää olikin hauska. Kai sillä jotakin arvoa enemmän on, koska on tämmönen blänkki. Kuka tietää? Ei ole vielä tietoa. Pitää tutkia, niin sit vasta tietää. No niin. Ja sitten
sitten jatketaan. Kato Hintsi. Dallas Stars ja Robbie Hintz. Maple Leafsin Joseph Wall. Canadiensin Nick Suzuki. Golden Knightsin Jack Eichel. Tuo valo tulee nyt vähän höpösti. No niin, nyt. Vähän parempi. Capitalsin Charlie Lindgren. Flamesin Ilja Solovjov. Utah Mammutin Barrett Hayton. Noniin, Nations Face-Offi. Jack Werenski. USA, totta kai. Kuinkas muutenkaan. Rangersin Matt Rempe ja... Mikä? Nyt on hieno. Cale Makari. Tämmönen niinku pelikortti. Mm-hmm. Ai vähän hieno. Tuli joku kerätty. Ai vitsi. Tai siis tullut kerätty. Niitä ei siis ole monta. Hertta Kurko. Cale Makar. Vitsi, tää on hieno. Vau. Tää oli kiva. Tykkäsin. Nyt kun pääsin kehumaan sitä hyvin auki, niin tämä oli nyt jotenkin vähän tönkkö auki. Penguinsin Valtteri Puustinen. Lightningin Jake Gensel. Wildin Jakov Drenin. Ducksin Olen Selweger. Devilsin Jacob Markström. Blackhawksin Tyler Bertuzzi. Red Wingsin Lukas Raymond ja Marco Erukie Sabresin Noah Ostlund. Sitten Bruinsin Fabian Lysell ja sitten on joku Reddi Islandersin Kyle Palmieri. No, se on red. Se on red. Ei siitä sen kummempaa. Arvasinpa oikein heti. Mikä niin kortti oli. No niin, sitten jatketaan taas. Sabresin Jordan Greenway. Canucksin Drew O'Connor. Sabresin Jason Zucker. Capitalsin Alexis Ovechkin. Bruinsin Charlie McAvoy. Wildin Ryan Hartman. Oilersin Trent Frederick. Nations Face-Off ja Jacob Slavin ja yllättäen USA. Kerää USA. Sitten on Ducksin Troy Terry. Ja no tää on varmasti Blue. Penguinsin Danton Heinen. Kato, se oli Blue. Oli. Mä arvasin. Oli vaikea arvata. Aha, nähdään on noihin pyörähtäneen. No niin. Penguinsin Tristan Cherry. Penguinsin Noel Acciari. Onko tämä Acciari vai Acciari? Golden Knightsin Pavel Dorofejev. Islandersin Adam Pelech. Krakenin Vince Dunn. Sharksin Macklin Celebrini. Islandersin Jean-Gabriel Pageau. Ja jälleen USA Nations Face-Off. J.T. Miller. Montahan niitä voisi olla osa. Flamesin Ilja Solovjov. Ja sitten on taas tämmönen Blue Hurricanesin Jacob Slav. Näitä ihan hieno sininen. No se on ihan tämmönen, no ei ole ihan sähkösininen, mutta tämmönen makea sininen silti. Tai sitten lähtee meillä ostaa. Mikä sinisekkä? Ei vaan tämä hoppi. Ihan mukavia kortteja. Niin! Meinaa, että ostetaan lisääkin vielä. Mm. Joo. Sähän oot aina tykännyt OPCn korteista. Bruinsin Andrew Beak. Sharksin Will Smith. Sabresin Jack Quinn. Blackhawksin Spencer Knight. Hurricanesin Andrei Svechnikov. Sabresin Isaac Rosen. Golden Knightsin Zach Whitecloud. Kato, ruottalainen. Nations Face of Rasmus Dahlin. Oho,
Sitten Markue Ruukie Noah Laba Rangers ja mikä OPC Premier Cale Makar Colorado. Tämä on siis joku Premier-versio. Premier. Premier. Mä Kallen isot kasavoja tuossa. Laitetaanpa vähän sivuumallista. No, täysin minä. Premium. Jaha. Kiveä. No ei näyttää. Nyt näkyy. No. Jahas ja sitten lähdetään. Red Wings Ben Sherrod. Kreikkenen Eeli Tolvanen. Kingsin Darcy Kemper. Winnipegin Dylan DeMelo. Bluesin Cam Fowler. Islandersin Pierre Engvall. Sabresin Alex Juh. Sitten Markue Ruukie. Oliver Moore Black Hawks. Sitten Canucksin Quinn Hughes. Jaha, ja sitten Markue Ruukie Quinn Hudson ja 16/100 tehty. Ja tai sitten joku Black Markue Ruukie. Numeroitu kumminkin. Eikö sä laita? En mä kerennyt, kun hyppäsin seuraavaan. Mä huomaan. Siinä on ihan mukavia nimiä. On. Ei valitteista. No niin, nyt. Ja sitten vähän pyöräytetään ja... Nashvillen Philip Forsberg, Oilersin Evan Bouchard, Hurricanesin Fredrik Andersen, Blue Jacketsin Kirill Marchenko, Kingsin Trevor Moore, Winnipegin Kyle Connor, Rangersin Adam Fox, Markue Ruukie Ian Moore Ducks. Sitten Islandersin Bo Horvat ja ai, toinen tämmönen pelikortti. Brady Katsukki. 52 korttia, onko nämä jokerit matkassa? En tiedä. Onkohan noita suomalaisia yhtä? Eikö niitä ole Exxon? Kai sillä nyt joku Parkkovi ja Aho on sen. Taisi silleen tasaisesti ostaa. Rantala. Niin. Eihän mä kannata siihen. Ei, tämä on ihan kohtuuhintainen setti kuitenkin. Noniin. Senatorsin Mads Sogaard, Bluesin Dylan Holloway, Rangersin Matt Rempe, Winnipegin Ninor Niederreiter, Bruinsin Hampus Lindholm, Flamesin Ryan Lomberg, Devilsin Nico Hischier ja Markue Ruukie Winnipegin Parker Ford. Katsopa, kun tuli maalivahti. Kussakin länkki. En tiedä. Canadiensin Samuel Montembolt. Ei oo. Kato. Jaha, näitä mukaan. Lane Hudson. Mä niin tykkään tosta pelikortista. Se on niin tyyli kyllä, että... Oikeesti hieno. No, ehkä pitää kerätä itselle kaikki. Ajattelin, että ne siistit tuolla seinä. En mä usko. Häh? 52 korttia. Tässä mä... On aika monta noita hyllyjä kuitenkin. 12. No niin. Hurricanesin Bradley Nadeau. Bluesin... Jordan Binnington. Sabresin Josh Norris. Lightningin J.J. Moser. Islandersin Bo Horvat. Nashvillen Michael McCarron. Wildin Kirill Kaprizov ja Markue Ruukie Axel Sandin Pellikka. Oilersin Darnell Nurse. Ihan perusversio ja sitten Blue. Krakenin Joey Daccord.
Nämä on sen verran liukkaita kortteja, että tää aina vähän niinku... Vähän luistaa tuolla. Niin. Ja sitten tämmönen pino, missä ei pyöritellä niitä enää tai lätketä lisää päälle. Eiköhän nyt ole. No niin. Maple Leafsin Kalle Järnkrok. Bruinsin Casey Mittelstad. Capitalsin Henriks Lapierre. Flyersin Nicolas Deslauriers. Checklist. Tää on kyllä aika tylsä checklist. Lightningin Braden Point. Ducksin Kutter Gauthier. Nations Face of Canada Mitch Marner. Sitten Islandersin Jean-Gabriel Pachot. Ja toinen Nations Face of Kanadan Jordan Binnington. Ja tämä on Blue-versio. Jotain erilaista siinä kuitenkin oli. Tää nyt taas joku suomalainen Nations Face-offi tulle. No myyntiin lähtee aika vinoa, kun ei niitä pareille tuu silleen muuten kerää. Niin. Eikä varmaan noita 4 maanturnauksen kortteja. No eipä kai varmaan. Flamesin Jonathan Huberdeau. Kuka semmoinen hauska nimi? Huberdeau. No niin. Utah Mammutin Nick Schmaltz. Toinen checklisti. Mikä on muuten eri. Rangersin Artemi Panarin. Lightningin Anthony Cirelli. Coloradon Logan O'Connor. Flamesin Joel Hanley. Markue Ruukie Ducksin Beckett Senneken. Sitten Utah Mammotin Barrett Hayton. Ja Blue-versio Winnipegin Neil Pionk. Jää kumminkin itselleen. Hidas muovittaja tänään. Joo, meillä on tuolla noita kierrätysmuoveja itselleen. Jaha. Tuli Huonommat niin kuin kotiin ja maailmaa paremmin. Ei minun meidän pokkaa. No joo. Onhan se reilua, mutta moni teki se vähän toisella lailla. Jos päivässä. Jos harrastelee. No joo. Golden Knightsin Adin Hill. Blue Jacketsin James Malatesta. Krakenin Chandler Stephenson. Panthersin Sam Bennett. Sharksin Alexander Wenberg. Wildin Jesper Wallstedt. Starsin Esa Lindell tuli. Markue Ruukie Nashvillen Brady Martin. Oi, kato. Tuli ihan sieltä. Ja tää on vielä tämmönen, onko tää nyt sitten se retroversio? The Face of Sebastian Aho Finland ja lempipelaajiakin. Ai. Sebastian siellä. Ai se hieno. No sitten Premier, onko tää Blue-versio? Ei vissi, Premier-versio vaan. Islandersin Jean-Gabriel Pachot. Tää oli kyllä nyt hieno. Mä en kyllä nyt kyseenalaista, miksi se on tuolla eikä tuolla. Eikä kovaa mielessä. Mä näytän seinälle kuitenkin. Se menee tuonne varastoon. Ei se mene varastoon, se menee seinälle. Bruinsin Elias Lindholm. Canadiensin Cole Caulfield. Krakenin Shane Wright. Krakenin. Kumpi on Kraken kuitenkin. Senatorsin Dylan Cousins. Golden Knightsin Brett Howden. Blue Jacketsin Jegor Chinakov. Krakenin Brandon Montour. Markue Ruukie Capitalsin Ryan Leonard. Ei tämä nyt laukuminen muutenkaan mitenkään ihan puhasta ole, niin onko tuolla nyt väliä, onko se Kraken vai Kraken? No niin, Winnipegin Dylan DeMelo ja uusi pelikortti Alex DeBrincat.
Tulisiko näistäkin vielä pelikortteja? Ei niitä montaa laatikkoa tarvitse. Sulla on tuolla kahdella sulla. No ei. Parikymmentä laatikkoa. 30 laatikkoa. No niin. Ducksin Ryan Strome, Hurricanesin Seth Jarvis, Senatorsin Shane Pinto, Krakenin Philip Grubauer, Senatorsin Artem Zub, Ducksin Lucas Dostal, Capitalsin Anthony Beauvillier ja Marco Ruukie Flamesin Rory Gerins. No. Nyt sillä ei pysy enää kortikkaan kohta käpäällisin. Ai. Canucksin Thatcher Demko ja Blue Marque Ruukie Easton Cowan Maple Leafs. Kyllä oli Blue. Se on kyllä viimeinen pakka. Viimeistä on siinä kortteja kyllä. Mulla jo hoppi osuu mennään veikkaan nyt. Joku noista. Purpla tai tuo Demidove. Oho. Mä uskon, että Demidove on kummenkaan. Se on Marco Ruukie tämmönen. Niin, no joo. Miten se nyt tullut? Bruinsin Jeremy Swayman, Wildin Jonas Brodin. Mitenkään se lausuu? Devilsin Brett Peske, Blackhawksin Ilja Mikhejev, no. Golden Knightsin Keegan Koulsar, Flamesin Matt Coronato, Sharksin Dellandrea, miksi on nyt vaikeita nimiä, Marque Ruukie Penguinsin Harrison Brunikke, sitten Winnipegin Nino Niederreiter ja kato Hurricanesin sentään. Seth Jarvis. Olisi kyllä voinut olla Sepasta ja Hurricanesilla tässä. No niin. Iso kasa kortteja. Joo, kyllä me taidetaan. Anteeksi, en mä hommaa mitään. Sähän se hommaat. Mä en hommaa mitään. Minä en hommaa yhtään mitään. Niin, sehän pitää mennä. Ei kun Cards. Mikä kroppia? VKC Cards. Tommille ostoksille. Mikähän se näistä on nyt sitten meidän hitti? Marque Ruukie. Mä veikkaan, että se varmaan se Demidove kumminkin niin tavallaan. Tavallaan on. Tää on kyllä niin 350 tehty. Että periaatteessa varmaan jos alkaa niin numeroiden perusteella, niin se on tähän purkulle varmaan. Näitä oli 49 tehty. Että. Mut silti mä luulen, että tämä se taitaa olla se ehkä niin rahallisesti hitti. Hitti. On sillä kyllä melkoinen kuvaus. Pitää vaan lähteä metästä. Niin, nyt on vähän vaikea alkaa arvelemaan vielä. Ei, vastahan tämä tuli. Aina voi huutokaupan laittaa ne. Niin. En mä taida noita käydä läpi, niitä aika paljon. Nämä oli kyllä mun lemppäreitä. Nämä. Lajittelu ja saa laittaa taas mainosta menemään. Ja Exceliin hirveä litaaneja kortteja. Niin. Peissit on mukava syöttää sinne, kun mä oon syöttänyt nekin. Jaha. 1, 2, 3, 4, 5. No niin, sillä lailla. Joo. Myyntihän tästä tosiaan lähtee aika iso kasa ja pelikortit jäi vielä. Seuraavasta avauksesta ei tiedä. Se vähän nyt riippuu myynneistä, että saa vähän kertaa. Niin. Soppailukassa. Mutta se voisi olla niin. OBC tai sitten Blue Line. Sitähän sitä tässä on odottanut. Blue Line, joo. Tai vaikka kumpikin, jos Demidovesta saa tonne. Saisikin tonne. Sitten ostetaan jo vaikka mitä kortteja siinä vaiheessa. Joo. Ja pitääkö mä nyt vähän niinku vilauttaa tätä näin. Eli tämmönenhän meillä on ollut vähän niinku kehityksen alla tässä Toploaderiin tämmönen kehys. Tai siis ei meillä ole. Sulla on ollut. Tämmönen. Minä olen sitä jo varmaan unissaan pöydättänyt, niin kyllä ne voisi olla hyvä. Kunhan oppii vielä tulostamaan. Niin, meillä on nyt 3D-tulosti ja tämä on vielä vähän, tämä on niinku kehitysvaiheessa aika
aika vahvastikin vielä, mutta ideahan on siis se, että tässä on tämmöinen niinku, haluaako tämä nyt laittaa kanneksi vai haluaako sen niinku käyttää näin päin, että se laittaa tänne pohjalle. Tämähän on tietenkin jokaisella aina vähän makuun kysymys. Mutta idea on se, että se liuutetaan toi toploaderi tonne. Ja laitetaan sitten tämä palikka kiinni näin. Tämähän menee vaikka näinkin. Seinälle tai telineeseen tai Niin. vaikka lasin väliin. Mihin nyt haluaa laittaa. Mihin haluaa laittaa, mutta Ja millä väreillä ja siis sekinhän kaikki on auki. Niin, väritkin on tässä No nyt vähän. siihen vaikka tulosta mainoksetkin, jos haluaa. Niin. Mutta se on... Tää on vielä vähän kehitysvaiheessa. Täällä on musta versio täällä sitten. Samantyyppinen, mutta musta. Ideoita saa lähettää, jos on ajatuksia, haluaako tähän jotakin parannusta vai ei. Sitten on tämmöistä hyvin raakile versio. Tämmöistä telinettäkin tehty hyvin erilaista. Joo, on ainakin silleen se tukeva, kun laittaa jotakin leukumattaa pohjalle. Niin. Saanko me näitä ossaa niin hyllylle. Että laittaa jotakin. Sitäkinhän voi kehitellä vielä, mutta tämäkin on vielä kehitteillä, että nämä on niinku ihan raakileita vielä. Ei tosiaankaan vielä niinku mitään massatuotantojuttuja vielä. Että... Onhan ne siellä tarjolla, jos joku haluaa niitä käpeistillä. Niin, testiin. Tarjota auttavan käteen. Niin, huuto netissä on. Laitetaanpa Arttu sinne. Nimenomaan juuri nämä kappaleet. Niin nämä kaksi. Ahaa. Joo. Niin, että sieltä voi käydä huutonetistä tommosen nappasen, jos haluaa testata. Sitten tässä vielä saisi verkkokauppaa viriteltyä, ettei välttämättä huutonetti ole sitten se paikka. Mutta niin. katsotaan, miten aika tässä riittää. Pitäisi töitäkin kumminkin tehdä. Niin. Päivät töissä ja pojat vaatii veronsa. Pojat vaatii veronsa, sitä ne kyllä tekee. Joo, mutta tämmönen tuli vähän astetta pidempi video, kun tämä on jo yli 27 minuuttia. Paljon pakkoja, mutta tämmöistä tällä kertaa. Seuraavaksi tosiaan on varmaan Blue Linea tai sitten OPCtä. Jos ei jotain randomia satu väleissä, mutta en usko. Tavoite olisi kumminkin nämä kaksi. Joo, näinhän se olisi. Tavoitteena on nämä kaksi ja tällähän me mennään. Täällä alkaa arkistoimaan vielä. Alappa sinä arkistoimaan, minä alan paperihommi. Olen tulla odottelemaan paperikäsittelyä. Todistuksien pyörittelyä. Ei muuta kuin hyvää illan jatkoa tai päivän jatkoa, aamun jatkoa, milloin nyt kukaankin videon katsoo. Ja heippa ralla!